Perfect. I'm not going to go. Go! Come on, Chad. Katso käteen. Ei vittu! Mä en siinä enää kiinni. Kiipee, kiipee! No ei, mutta mä Anelle sanoin. No mä suunnittelen, että se on kuluttujen pariin joka tapauksessa niin jotain vajia, mistä saadaan lappuja. Lappuja ja muita. Katse käteen. Älä kierrä hartiolinjaa. Unohtuu niinku ihan raikkiainen. Sitä mä en osaa ennen. Stop! Hyrrätään virhe. Voitto! Siinä liikkumatta. Ei tuu! Eikä pää! Voitto! Siinä liikkumatta. Ei tuu! Ai saatana! Vittu! Nyt mä tiedän mitä tarkoitat sillä venymisellä. Wrist. Ready, go. Stop! Ready, go. Stop! Ready, go. Ready, go. Stop. Ready, go. Stop. Winner. Ready, go. Shoulder. Aputuomari. Aputuomari. Se meni nyt mulla ihan vituiksi. Käsittämätöntä, mutta one warning, full start, fast start. Ready, go. Stop. Helppo foul. Täällä sitä on pakko. Ready, go! Stop! Ready, go! En mä pysty kattoo sua! Mä olen edes matsissa, mä kerrin reagoimaan.